No niin, mitä sieltä tulee? Aika vaalealla pahtoleipäpahdolla lähdetään liikkeelle. Tästä kyllä tullaan muistuttamaan. Liekö tämä tilanne hieman liikaa, eikä kantti kestä laittaa pahtoleipiä takaisin pahtimeen. Tuohon munakokkelimassaan on kuulemma käytetty 2 kokonaista kananmunaa ja 1 keltuainen. Lisänä on tilkka kermaa ja hieman suolaa. Kokkeli kypsynnetään tyypilliseen tapaan voissa teflonpannulla. Nyt on kyllä pakko huomauttaa, että aivan liian pienellä silikonilastalla ollaan liikkeellä. Isommalla ei tarvitsisi aivan tuolla tavalla huitoa ympäriinsä. Aika naurettavalta kyllä näyttää, täytyy sanoa. Isommalla lastalla laajat jatkuvat pyöritykset onnistuisivat paremmin, eikä suoritus näyttäisi tuolla tolkuttomalta jatkuvalta vatkaamiselta. Munakokkelin maun kannalta lastan valinnalla ei ole merkitystä, mutta onhan tuo aika säälittävän näköistä. No nyt siellä alkaa pannulta kuulostaa jo vähän siltä, että kuumuutta on riittävästi ja kokkeli alkaa olla valmista. Mitenkään on, tämä onkin jännittävää, että meneekö kaikesta huolimatta kokkeli hieman liian kuumaksi vai kuivaksi vai onnistuuko sille mannermainen kosteus säilyttää, ettei vaan menisi sellaiseksi hotellikuivaksi. Se on siinä ja siinä. No niin, ja nyt aletaan rakentamaan annosta. Siellä taas olisi se isompi lasta kyllä ollut ehkä paikallaan hieman on haparointia ja onpas erinomainen kohdevalo annokseen, täytyy sanoa. Tuota harva onnistuu tekemään, vaikka oikein yrittäisi. Persilia, no ei onnistunut persiljan ripottelu ensimmäisellä kerralla. Pippuria, siinä ja siinä, onko liian vähän vai paljon, miten käy pekonin kanssa, aika sieltä tulee, no aika näppärästi, vaikka hieman on haparointia. Kyllä. Joo niin, ja tuleeko lisää? Ei tule. Aika törkeä paiskaus oli kyllä tuon uunin kanssa. Ja siinä lopputulossaan.